Kiitoksia oikein paljon tästä tilaisuudesta olla täällä tänään teidän kanssanne ja lämmin kiitos kyllä niin rahoittajille kuin kaikille tekijöille, jotka tähän työhön ryhtyvät. Tämä on niin kuin aivan loistava, että tässä heti päästään liikkeelle seuraamaan, mitä tämä todella mullistava uudistus tarkoittaa tuolta työn ja toimintakulttuurien kannalta. Niin kuin Markku Pekurinen tuossa sanoi, tämä koskettaa meitä kaikkia, meitä jokaista. Jos ei mitenkään muuten, niin ainakin siellä kansalaisen asukkaan näkökulmasta. Ja toki tämä koskettaa erittäin suurta henkilöstömäärää. Eli siinä mielessä tämä työn muuttumisen tutkiminen on erittäin tärkeää. Ja nyt ollaan juuri siinä lähtötilanteessa, joten nyt kyllä täytyy alkaa katsomaan sitä polkua eteenpäin. Erityisen iloinen olen, että tällainen on lähdetty työstämään ajoissa, koska itsekin tutkijana niin tiedän, että siitä baselineista pitää lähteä liikkeelle ja vasta sitten me voimme nähdä ne todelliset muutokset. Ja muutosjohtajana, soten muutosjohtajana todellakin haluan, että me myös pystymme arvioimaan niin hyvin kuin mahdollista, mitä tämä muutos tuo niin sinne asukkaille, niin sinne työntekijöille kuin myös sitten sieltä veronmaksajan näkökulmasta oleviin kokonaisuuksiin. Te olette hakemuksessanne ja suunnitelmissanne nostaneet tärkeitä asioita, muutostekijöitä, esimerkiksi tämän monikulttuurisuuden. Olin tällä viikolla Uudenmaan tilaisuuksissa parissakin, ja jos ajatellaan, että jonkun ajan päästä jo yli 20%, lähes 30%, joka kolmas Uudenmaan asukkaista on muu kuin ruotsin tai suomenkielinen, niin kyllä se muuttaa työtä aika kovasti. Tässä tapasin, olin puhumassa suun terveydenhuollon ammattiliiton tilaisuudessa ja siellä oleva suuhygienisti kertoi, että heillä on hyvin pieni yksikkö, mutta 50 eri kansallisuutta jo työskentelee siinä muutaman hengen yksikössä. Eli tämä on sitä työn muutosta, sitä työn murrosta erityisesti tällä seudulla. Puolestaan sitten Kainuun maakunnassa ne työn muutokset ovat vähän erityyppisiä. Siellä nousee vahvaan rooliin Pohjois-Suomessa esimerkiksi digitalisaatio ja sen vaikutukset sieltä niin työntekijöiden, mutta myös sieltä palvelujen saajien näkökulmasta. Eli kyllä tässä on oikein kihelmöivä, jännittävää, tutkittavaa teille kaikille. Mä vähän trikkeröin teidän iltapäivän ja tulevan työnne sarkaan nähden, että mitä kaikkea tässä sote- ja maakuntauudistuksessa sitten on ajatellen tätä teidän kokonaisuuttanne. Ja aina on hyvä kirkastaa se iso kuva, mistä tässä on kysymys, mitä tavoitellaan. Lähtökohtana tavoitellaan sitä, että kansallisesti nämä hyvinvointi- ja terveyserot kaventuvat, palvelut ovat yhdenvertaisemmin saatavilla, ihmisten perusoikeudet toteutuvat ja sitä kautta, kun meillä on toimivammat palvelut, me olemme uudistaneet toimintatapoja, ottaneet digitalisaatiota mahdollisimman tehokkaasti käyttöön ja muuttaneet niitä työtapoja sitäkin myötä, niin tämä kustannusten kasvun hillintä saadaan myös sitä kautta aikaiseksi. Hallinto on työväline, se ei ole itsetarkoitus. Ja millä tavoin se kansalaisten suora vaikutus on otettavissa parhaiten myös voimavaraksi tähän uudistamiseen. Ja myös sieltä tämän uuden kokonaisuuden kautta nousevat elinvoiman mahdollisuudet. Sote-uudistus ei ole pelkkää palvelua, vaan se on myös elinvoimaa. Se on uusia innovoituja konsepteja, työtapoja, tuotteita ja sitä kauttakin taloudellisen mahdollisuuksien lisäämistä. Näistä isoista tavoitteista sote-uudistus koostuu.
on huomattava, että tässä muuttuu tämä rakenne kuitenkin ja se vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Se vaikuttaa sinne ihmisten työpaikkoihin ja millä tavalla toimitaan. Valtio on luonnollisesti se meidän vahva peruskallio, perusoikeuksien tyyssi ja lainsäätäjä. Olette kuulleet varmasti koko ajan, miten peilataan tähän perustuslakiin ja näihin asioihin tätä lainsäädäntöä. Mutta maakunta, toki maakunta, ne on olemassa nytkin, mutta uusi maakunta on aivan erilainen, uuden tyyppinen, monitoimijainen toimielin, jolla on lailla määrityt tehtävät, joista maakunta huolehtii järjestäjänä. Sosiaali- ja terveydenhuolto on yksi tehtävä siellä. Ja oikeastaan se yksi tärkeä juttu onkin nyt, että millä tavalla nämä joukot nyt siellä samassa hallinnollisessa kotipesässänsä hyödyntävät sen synergian keskenään. No toki siellä on aika selkeitä sosiaali- ja terveydenhuolto, pelastustoimi, ympäristöterveydenhuolto, ihmisten turvallisuus, terveys, mutta tämäkin potentiaali pitäisi osata hyödyntää nytten tässä muutoksessa. Kunnat edelleen se meidän perusasuinympäristömme, demokratian, elinvoiman kehto ja se ennen kaikkea siellä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen saralla se yhteinen työ sosiaali- ja terveystoimen kanssa. Mutta jo tähänkin kokonaisuuteen liittyy todella paljon sieltä työn tekemisen ja työn muuttumisen kautta niitä kysymyksiä, sillä kun tuolla maakunnissa olen vieraillut, nyt kaksi on enää tässä käymättä, niin kyllä tämä nousee erittäin paljon keskusteluun, tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja sen vastuut ja sitten toisaalta se yhteistyö, pelätään, että jotakin hyvää särkyy. Ja näinhän ei saa käydä, vaan pitää päinvastoin löytää se uusi potku ja polku, miten vielä paremmin pystytään yhteistyön kautta sitä hoitamaan. No kyllä aika moneen työ muuttuu. Yli 400 organisaatiota, 215 000 henkilötyövuotta. Ei ole ihme ja täytyy hyväksyä, että joka ikinen, joka tässä konkreettisesti henkilöstönä on mukana, niin ajattelee jo nyt, että miten minun käy ja miten minun käy. Se on se realismi. Ja sen takia ei ole klisee, että minä joka ikisellä maakuntakierroksella painotan, että henkilöstön on aidosti oltava mukana koko ajan tässä eri tasoilla ja eri tavoilla. Keskijohdon rooli on äärettömän tärkeä. Keskijohto tuo sitä tietoa, toki myös ylempi johto, mutta että se ajantasainen tieto koko ajan tästä muutoksesta, mitä on päätetty, mitä ei ole päätetty, mitä tehdään seuraavassa vaiheessa ja sitä seuraavassa vaiheessa. Eikä lainkaan juuri sen takia, että henkilöstö on se, joka vie sitä viestiä ensilinjassa sinne asukkaille. Sitä kauttahan se viesti menee. Jos mä menen hammaslääkäriin, niin kyllä mä kysyn siltä hammaslääkäriltä, no miten se kuulemma semmoinen sote-uudistus on menossa, että mitä se oikein tarkoittaa. Eli näihin kannattaa satsata. Ja nyt sitten tämä kokonaisuus kiteytyy 18 maakuntaan ja sinne siirtyvään henkilöstöön. Eli aika pitkälle kuitenkin suurimmalla osalla se perustyö, sairaanhoitajan työ on sairaanhoitajan työtä, sosiaali. Työntekijän työ on ihan sitä perustyötä, mutta se työn konteksti, toiminnan tapa, työyhteisö, ne uudet työtavat, niissä tapahtuu sitä muutosta. Sote-uudistuksen näiden tavoitteiden saavuttamisen keinoiksi on viitoitettu
integraatio, eli tämä toimintojen yhteen sovittaminen, yhteen toimivuus, erityisesti SOTE, eli sosiaali- ja terveydenhuollon yhteensovittaminen, mutta myös paljon erilaisia palveluita tarvitsevien kohdalla myös muita palveluita. Sinne kuuluu asumispalvelut, sinne kuuluu kuljetuspalvelut, eli sillä tavalla niin kuin hyvin monenlaista yhteensovittamista tehdään. Maakunnalla on vastuu kuvata nämä integroidut palveluketjut. Ja kun meillä täällä valinnanvapauden mallissa sitten periaatteena on se, että siellä palvelun tuottajana voi olla niin julkinen, yksityinen, kolmas sektori, niin kaikki nämä palvelun tuottajat yhtäläisesti noudattavat niitä palveluketjuja ja palvelukokonaisuuksia, jotta se integraatio siellä toteutuu. Ja juuri tämän valinnanvapauden ja kilvoittelun, kilpailun kautta haetaan sitä kustannustehokkuutta ja parempaa tarjontaa. Ja ennen kaikkea valinnanvapaus on haluttu ottaa tähän uudistukseen sen takia, että pystyttäisiin vastaamaan siihen tarpeeseen, että perustason palvelut ovat paremmin saatavilla. Tämän hetken pulmaa on lähdetty ratkaisemaan tällä valinnanvapauden kautta, jolloin saataisiin ne meidän resurssit paremmin, yhdenvertaisemmin käyttöön. No se iso asiahan on se, että se palvelujen, sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisvastuu siirtyy sieltä peruskunnalta maakunnalle, jolloin myös se rahoitusvastuu siirtyy peruskunnalta maakunnalle. Ja sen takia tässä on erittäin mittava rahoitusuudistus myös rinnalla. Sielläkin haetaan parempaa sitä rahoituksenkin integraatiota, monikanavarahoituksen striimausta enemmän yhden kanavan kautta. Ja tässä vaiheessahan nyt sitten verovaroin kerätyt sosiaali- ja terveydenhuoltoon suunnatut varat tulee sitten valtiolta maakunnille tiettyjen kriteereiden pohjalla. Ja sen takia siellä lainsäädännöllisestikin on mittavia lainsäädännön pykäliä, millä tavalla rahoitus järjestetään. Mutta täällä ytimessä on aidosti se palvelun tarvitsija, ihminen, perhe, eri-ikäiset. Ja jotta niin sitä omaa hoitoa, omaa hyvinvointia edistävää, kuin sitten sitä tarpeeseen vastaavaa palvelua voidaan paremmin, entistä paremmin ja sujuvammin toteuttaa, niin digitalisaation varaan lasketaan kyllä todella paljon. Ja digitalisaatio kyllä tulee lähimmän 10 vuoden aikana muuttamaan tosi paljon näitä prosesseja. Nyt alkaa niin kuin siinä mielessä teknologia olla siinä vaiheessa, että se alkaa olla riittävän helppokäyttöistä ja toimivaa niin, että sen aidosti voi sinne prosesseihin ottaa mukaan. Niin ammattilaisen työkaluksi kuin ihmisten omaan hyvinvointiin lisättynä. Ja nimenomaan näiden sähköisten palvelujen kautta haetaan myös sitä mahdollisuutta, tarjota sitä mahdollisuutta asukkaiden parempaan omaehtoiseen oman hyvinvoinnin ja terveyden ylläpitämiseen. Mutta tässä nyt erityisesti, mitä toivon, että sitten tutkitte ja seuraatte, on se, että kuinkas helppoa se nyt olikaan luopua niistä vanhoista toimintatavoista. Sen verran ihan kädet savessa tätä johtamistyötä kentällä tehneenä, niin voin kyllä sanoa, että se on se kaikista vaikein. Ei suinkaan oppia uusia asioita, vaan pystyä luotumaan niistä nykyisistä toimintamallista. Ja se vaatii sitä johtajuutta, ja sitähän te aiotte myös tässä tutkia. Eli minkälaisia johtamisen taitoja nyt on hyvä osata niin, että tämä muutosjohtajuuden
reitti olisi helpompi. Päätöksenteko muuttuu. Tämä on olennaista myös, kuka tekee ne olennaiset päätökset. Maakuntavaltuutetut ovat jatkossa, kuulkaas, todella merkittävien asioiden päättäjiä. Siellä tulee se maakuntastrategia ja palvelustrategia. Ja kun se poliittinen koneisto on nimenomaan tuolla tasolla, valtuusto, hallitus, ja täällä palvelulaitoksessa ei ole poliittista ohjausta, vaan se tulee nimenomaan sieltä niiden strategioiden kautta, niin tämä on kyllä mielenkiintoinen tutkimuksen kohde, koska tästä tulee aika paljon nytten kysymystä, että toimiiko tämä, on kaksi koulukuntaa, hyvä lähtökohta tutkijoille. Ja mikä on aidosti asukkaiden vaikutusmahdollisuus, kuinka hyvin ne otetaan käyttöön. Siellä on erittäin suuri voimavara ja siitäkin on jo ihan kokemusperäistä tietoa Suomen maasta olemassa. Sitoutuminen on aivan toisenlaista, kun on saanut itse olla myös suunnittelemassa niitä palveluita. Mutta hyvät ihmiset, laki antaa vain raamit. Se todellinen työ tehdään siellä lähellä asukkaita. Nämä on niitä ihmisiä. Hei, täkyykö tuttu naama täällä? Eksotessakin olemme käyneet. Nämä on niitä ihmisiä, jotka tätä muutostyötä oikeasti tekevät. Siellä ihmisten lähellä se muutos toteutuu niissä arjen prosesseissa. Ja siitähän tässä on kysymys. Ja silloin on olennaista ottaa kaikki tahot mukaan. Kaikki tahot mukaan eri tavoin työstämään sitä muutoksen polkua eteenpäin. Sote-muutosjohtaja ja maakuntamuutosjohtaja Pauli Harju on nytten rekrytoitu valtion puolelta auttamaan alueita viemään sitä muutosta eteenpäin. Taitaa olla ensimmäistä kertaa koskaan, että tällainen välikappale on nähty tarpeelliseksi ja voin kokemuksesta jo sanoa, että olemme kokeneet olleet ihan tervetulleita tuonne yhdessä maakuntien ihmisten kanssa käymään näitä asioita läpi, tuomaan sitä tietoa, mutta myös auttamaan ja jakamaan sitä hyvää tietoa, mitä on muissa maakunnissa. Tässä on tämä vaiheistus, miten muutos etenee. Nyt elämme tätä esivalmistelun vaihetta. Se kestää tuonne kesäkuun loppuun asti. Laite eivät vielä ole voimassa. Ei valtio voi ketään edellyttää eikä pakottaa tekemään yhtään mitään. Mutta viisaat maakunnat ovat lähteneet jo liikkeelle ja tehneet jo paljon työtä sen eteen, että tässä kun lait tulevat voimaan 1. heinäkuuta ensi vuonna, niin virallinen valmistelu voi alkaa ja sinne lähdetään sitten rekrytoimaan tekijöitä ja siellä onkin paljon tekemistä. Sen tehtävänä on selvittää ja valmistella sitä, että toiminnot voivat sitten siirtyä sinne perustetuille maakunnille. Siellä on henkilöstön siirtymiset, siellä on omaisuussopimukset, siellä on ICT-järjestelmät, siellä on pohdinnat ja suunnitelmat, esitykset johtamisjärjestelmistä. Monta asiaa ja aikaa ei ole kovinkaan paljon tuosta, kun katsotaan heinäkuun alusta sinne seuraavan helmikuun loppuun. Eli kaikki, mitä tässä esivalmistelun aikana voidaan jo esiselvittää, vie asioita eteenpäin ja takaa sitä laadukkaampaa lopputulosta. No pressan vaalien aikaan sitten tammikuussa 18 äänestämme niitä maakuntavaltuutettuja ja varsinainen virallinen poliittisesti ohjattu päätöksenteko alkaa sitten, kun maakuntavaltuustot aloittavat työnsä. Ja silloin, kun järjestämisvastuu siirtyy sieltä kunnilta maakunnille 1. päivä tammikuuta 2019, niin sosiaalihuollon asiakasjärjestelmien, potilastietojärjestelmien pitää toimia, vaikka ne onkin sitten maakunnan alla. Palkat pitää tulla silloin 1.5. kuussa tammikuuta, eli arjen pitää sujua.
Ja se on iso työ varmistaa tällaisessa muutoksessa. Ja sitten kun joka tapauksessa ja yhtä jalkaa sen arjen työn suunnittelun kanssa pitäisi kuitenkin pitää sitä isompaa tavoitetilaa kirkkaana ja pystyä myös uudistamaan, koska muutos on aina aidosti mahdollisuus myös siinä muutoksen hetkessä ottaa niitä uusia asioita ja toimintamalleja käyttöön. Eikä se maailma valmis silloin suinkaan ole, niin kuin tiedämme. Tämän mittaluokan muutokset kestävät niin, että vielä Markun kanssa lasten lapsillekin saadaan kertoa, että kyllä se pappa oli tässäkin mukana silloin ja nyt ollaan tässä vaiheessa. Eli kyllä vähintään 10 vuotta menee semmoisen ison muutoksen todentamiseen ja niiden hedelmien näkemiseen. Tässä oranssilla taustalla on sitä muutostukea, mitä me puolestamme sitten ministeriöiden puolelta annamme sinne maakuntiin. Ja siellä on tämmöisiä yhteistyön tukiryhmiä. 10.10. julkistetaan meidän tiekarttamme ensimmäinen versio. Se on kuvaa juuri tuota äsken näyttämääni virallista aikataulua ja sitten sitä, että mitä kussakin vaiheessa on hyvä tehdä, mitä missäkin vaiheessa pitää tehdä ja missä on niitä hyviä käytänteitä muualta, hyviä malleja niin, että voi parastaa sieltä sitten ja hyödyntää. Ja tämä verkottuminen ja viestinvaihto on lähtenyt nyt hyvin käyntiin ja tiekartta sitten, se ei koske ainoastaan sitä sote-aluetta, vaan koko uudistuksen kaikkien ministeriöiden juttuja. On muutostukea sinne digipuolelle. Kärkihankkeet on näitä lapsi- ja perhepalveluiden, ikääntyneiden palveluiden kehittämistä. Ne tuo sitä lihaa luitten ympärille, sitä oikeaa muutosta siellä palveluissa. Viestintä on aivan äärettömän tärkeä. Mun mielestä me ollaan liian vähän vielä tehty asukasviestintää. Tavalliselle ihmisellehän tämä ei vielä näyttäydy oikeastaan yhtään mitenkään. Tämä on liian komplisoitua, monimutkaista hallintolähtöistä. Eli tässä just nimettäen tuun viestintäpalaverista, niin toivon, että tässä päästään eteenpäin. Me ollaan myös suunnittelemassa muutosjohtamisen valmistelua niin, että juuri tähän johtamisen, muutosjohtamisen osaamista pystyttäisiin näillä keskeisillä valmistelijoilla lisäämään. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on kanssa tänä aamuna keskusteltu tästä tietopohjan kokonaisuudesta. Siellähän on merkittävät uudenlaisen tiedon tarpeet ja tiedollahan tätä johdetaan hyvin pitkälle. Mutta hyvät ystävät, tässä oli teille pähkinänkuoressa sote-reformia ja maakuntareformia. Se tulee muuttamaan monella tavalla. Ja toivottavasti se tärkein muutos on se, että ihmisten hyvinvointi ja terveys lisääntyy. Se omaehtoinen niistä huolenpito on entistä helpompaa. Ja sitten, jos ja kun se avuntarve tulee, niin sen saa nopeasti. Ja ne menetelmät vastaavat tarpeeseen, eli on tepsivät hoidot ja sitä kautta myös ihmisten palautuminen sinne arkeen on sitten nopeaa. Arvoisa puheenjohtaja, ajatuksia herätellen, paljon tältä työltä odottaen. Kiitos, että olette ottanut haasteen vastaan. Kiitos.